kaikille. Se on Herra Gamer täällä taas. Tosin mä oon 12-vuotias poika Tampereelta. Tällä kanavalla tulee olevan Grovia ja vlogeja ja tämmösiä. Tervetuloa mun kanavalle. Mä oon vähän kipeä, mutta videoita tulee mahdollisimman paljon. Ja mä en ottaa ketään Grovissa kaveriksi, paitsi jos mulla maksetaan siitä. Ei se joikin rahaa, vaan jotain Grovikamaa. Vaikka mulla sitä kyllä biisää. Ja jos jotain kiinnostaa, minkä hintaiset nää silmät on, niin viimeksi kun mulle sanottiin, niin nää oli kyllä 75 €. Ja ettei tuu semmoista taraa, että rikoo VL ja laita takas. Näin ikään. Tästä näin. Oho. Ja tosin mä kuvaan puhelimella. Ja se on moro.